Tällä videolla katsotaan nefronin eli munuaisen yhden toiminnallisen yksikön toimintaa. Koko munuaisen rakenne ja toiminta käsitellään toisella videolla. Tässä kuvassa munuainen ja yhdessä munuaisessa on tosiaan nefroneita noin miljoona. Ja tässä on yksi nefroni. Itse asiassa vain tämä keltaisella merkitty on varsinaista nefronia ja nämä siniset ja punaiset on verisuonia, mutta ne on merkitty tähän myös, koska niillä on olennainen osa tässä nefronin toiminnassa. Veri saapuu tosiaan munuaiseen munuaisvaltimoa pitkin. Tämä on jo vähän pienempi munuaisvaltimon haara. Tätä hyvin pientä valtimon osaa, joka tuo verta tänne hiussuunikeräseen, kutsutaan tuota suoneksi. Ja tosiaan veri saapuu hiussuunista koostuvaan pieneen verkostoon hiussuoni keräseen. Ja hiussuonikerässä tapahtuu nyt veriplasman suodattumista tähän nefroniin. Hiussuonikeräsen ympärillä on kerasen kotelo ja hiussuonista puristuu suuri osa sen veriplasmasta tonne keräsen koteloon, mistä se lähtee tätä munuaistiehyttä pitkin. Tässä on kiemuratiehyt ja tämä ennen tätä uunmuotoista osaa henlenlinkoa oleva kiemuratiehyen osa on nimeltään Proksimaalinen kiemuratiehyt. Proksimaalinen tarkoittaa läheistä, eli se on lähempänä tätä keräsen koteloa. Sen jälkeen on Henlen linko. Henlen linko on tämä ohut, uunmuotoinen osa, ja tämä oli nyt se osa, joka menee sinne munuaisen ytimen sisään, tämä Henlen linko. Suuri osa tästä kiemuratiehyestä ja hiussuoni keräinen sijaitsee puolestaan munuaisen kuoriosassa. Ja Henlen jälkeen suodattuva alkuvirtsa saapuu distaaliseen kiemuratiehyeeseen, eli täällä kulkee tuon Hennellingon jälkeen distaalinen, eli kauempi kiemuratiehyt, ja suodattunut virtsa kerääntyy tänne näin kokojaputkeen. putkeen. putki kerää virtsan ja vie sen munuaisten keskiosiin munuaisaltaaseen, ja sieltä se sitten laskee virtsan johtimeen. Kuitenkin ennen kuin alkuvirtsa pääsee tänne asti, niin siinä on tapahtunut huomattava määrä erilaista aineiden vaihtoa täällä kiemuratiehyen ja ennen kaikkea Henle-lingon aikana. Eli nämä sen ympärillä olevat monet hiussuonet vaihtaa sen välillä jatkuvasti aineita. Katsotaan ihan hetken päästä, mitä niille aineille tapahtuu. Sitten kun tästä hiussuonikeräsestä on suodattunut alkuvirtsaa tuonne keräsen koteloon, se mitä verestä on jäljellä, jatkaa matkaansa viejäsuonta pitkin, eli tätä kutsutaan tuojasuoni, tuo verta tuonne ja viejäsuoni, vie verta pois sieltä. Ja nämä viejäsuonet yhdistyy yhä isommiksi suoniksi ja tämä on sitten munuaislaskimo. Katsotaan vielä nefronin toiminnan vaiheet, mitä aineita menee minnekin missä vaiheessa. Eli nefronin toiminnan voi jakaa kolmeen eri vaiheeseen, joista ensimmäinen on suodattuminen. Ja suodattumisvaiheessa tosiaan suodattuu alkuvirtsaa, eli veriplasma, jota suodattuu täältä, sitä kutsutaan alkuvirtsaksi, sitten kun se on suodattunut tänne nefroniin ja aina siihen asti, kunnes se on valmista virtsaa. Toinen vaihe on takaisin imeytyminen, jossa kiemuratiehyestä koko tältä matkalta imeytyy takaisin vereen siellä tarvittavia aineita. Ja kolmas vaihe on aktiivinen eritys, jossa puolestaan aktiivisesti poistetaan verestä. Siellä ei toivottuja aineita ja ne eritetään alkuvirtsaan. Ja lopulta alkuvirtsaan on eritetty kaikki ne aineet, mitä halutaan poistaa kehosta. Ja alkuvirtsasta on otettu takaisin ne aineet, mitä kehossa edelleen tarvitaan ja kyseessä on lopullinen virtsa, joka sitten pääsee virtaamaan tänne koko ja putkeen.